Rakensimme luonnonvarakeskuksen Sotkamon tutkimusasemalle kuivamädätykseen perustuvan biokaasulaitoksen, joka on ainoa laatuaan Suomessa. Syntyvällä biokaasulla lämmitämme tutkimusaseman kiinteistöt. Biokaasu tulee korvaamaan 26 000 litraa lämmityspolttoöljyä vuosittain. Tulevaisuudessa huristelemme biokaasuautolla ja traktorilla. Syötämme biokaasulaitosta ensisijaisesti nurmisäilörehulla, joka on tehty tutkimusaseman omilta pelloilta. Pelloilla kasvava nurmi voi tuottaa 7-kertaisen energiamäärän lantaan verrattuna. Suomessa on joutilaana ainakin 240 000 hehtaaria nurmipeltoa, jota ei käytetä ruoan tai rehun tuotantoon. Biokaasuprosessi ei hukkaa säilörehun ravinteita, vaan levitämme jäännöksen takaisin peltoon lannoitteeksi. Luogaas-toimintaympäristö toimii käytännön esimerkkinä uusiutuvien energianlähteiden hyödyntämisestä. Voimme testata yritysten omia kehitteillä olevia laitteita. Yhteistyö yritysten kanssa vie opittua tietotaitoa käytäntöön. Tutkimme Sotkamossa koko biokaasutuotantoketjun hallintaa pellolta auton ja traktorin polttoaineeksi. Biokaasuautoja on saatavana uutena tai käytetyn auton voi muuntaa biokaasulla toimivaksi. Hehtaarin nurmituotolla voi lämmittää omakotitalon tai huristella henkilöautolla vuoden ajan. Suomen tavoitteena on vähähiilinen ja energiatehokas yhteiskunta. Paikallisesti tuotettu energia parantaa huoltovarmuutta, säästää luonnonvaroja ja vahvistaa aluetaloutta. Olemme mukana edistämässä biotalouden kehitystä.